Olen Rautiaisen Nanna ja toimin Suomen Vapaakirkon lähetysjohtajana. Tänään haluaisin jakaa teille muutaman ajatuksen aiheesta kokonaisvaltainen lähetystyö ja ykseys. Olin tämän vuosituhannen alussa lähetystyössä erässä Aasian maassa, jossa lähetystyö ja kristillinen työ ei ollut täysin vapaata. Tähän maahan liittyy myös sellainen mielenkiintoinen seikka, että siellä ei puhuttu eri kristillisistä kirkkokunnista. Siellä puhuttiin katolisista ja protestanttisista kristityistä. Ja oli jotenkin hyvin luonnollista, että olin itse tuolla maassa työssä kansainvälisen lähetysjärjestön työyhteydessä, joka oli tunnustusten väline. Tuossa järjestössä meitä oli työssä monesta kymmenestä eri maasta ja luonnollisesti hyvin monesta eri kirkkokunnasta. Itse havahduin pari vuotta siellä työskenneltyäni, että en edes tiennyt, mihin kirkkokuntaan tiimikaverini kuuluivat. Se ei ollut oleellista, sillä oleellista oli se, että teimme yhdessä Jumalan valtakuntaa tunnetuksi. Lähetystyö ja ykseys. Raamatusta tulee mieleen ensimmäisenä Johanneksen evankeliumin 17. luvussa kerrottu rukous, jonka Jeesus rukoili seuraajiensa puolesta ja seuraajilleen. Tuossa rukouksessa toistuu lause, että he olisivat yhtä. Kun me halutaan korostaa jotain asiaa, niin me toistetaan sitä monta kertaa, eikö? Ja kun Jeesus sanoo nämä sanat 5 kertaa pelkästään tuossa yhdessä luvussa, että he olisivat yhtä, uskon, että se tarkoittaa sitä, että Jeesukselle se oli tärkeää. Ja mitä Jeesus sanoo, mitä siitä seuraa, että hänen seuraajansa olisivat yhtä? Heillä olisi yhteys. Jeesus sanoo, jotta maailma uskoisi ja maailma tietäisi, että sinä, taivaallinen Isä, olet lähettänyt minut ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet rakastanut minua. Ja siitä lähetystyössä on kyse. Jeesus on lähettänyt meidät maailmaan edustamaan häntä, ilmentämään häntä, kertomaan hänestä sanoin ja teoin. Ja yksi avainasia on se, että me tehdään se yhdessä. Erilaisina kristittyinä, erilaisina persoonallisuuksina, eri tavoin uskoamme ilmentäen erilaisista taustoista tulevina. Ei meidän tarvitse olla kaikesta samaa mieltä. Asiassa päinvastoin. Sillä uskon siihen, että siinä on jo todistus niille, jotka eivät vielä usko, kun me erilaisilla tavoilla ja eri tavoin ajattelevina teemme työtä yhdessä yhteisen päämäärän hyväksi. Yhteinen tehtävä ja päämäärä saakoon yhdistää meidät Jumalan valtakunnan asialle.